välipäivä. Onko Suomen joukkoja itse palautunut eilisestä mahtavasta fanitapahtumasta Koperissa? No kyllä joo, että sit varmasti jokainen paikalla ollut sai energiaa, että kylmät väreet meni, oli sitten valmentajat tai pelaajat ja upea juttu, että meillä on näin mahtavat fanit täällä ja että me pystytään tietysti niin kuin upea juttu, että on pystytty tarjoamaan heille kaksi hyvää peliä ja varmaan tahtotilaa jatkaa tästä myöskin positiivisissa merkeissä eteenpäin. Se on kaksi voittoa. Voitot on aina hienoa, mutta mitenkäs se, mitä joukkue on pelannut, onko se pelannut niin kuin valmennusjohto on halunnut näissä peleissä? No totta kai aina peleistä löytyy jotain parannettavaa, mutta kyllä noin lähtökohtaisesti niin tahtotila ja kaksinkamppailut ja tämmöistä niin on ollut juuri sitä, mitä me parhaimmillaan pystytään tekemään. Et kyllä me on useimmista niin kuin kaksinkamppailusta tultu ulos voittajana ja tietysti sitten niin kuin sitä kautta ne lopputuloksetkin syntyy. Että samaa teemaa jatketaan ja huomenna on edessä sitten niin kuin taas kova haaste Italian muodossa ja hyvin erilainen joukko esimerkiksi näihin kahteen aikaisempaan verrattuna. Millä tapaa tosiaan Italia poikkeaa esimerkiksi Turkista tai Ruotsista? No Italialla on aika monipuolinen toi takamieslaituriosasto ja heistä niin kuin pystyy ratkaisemaan kaukaa ja myöskin lähempää, että he pelaa äärimmäisen hyvää joukkuekoripalloa tällä hetkellä, joka on jopa niin kuin voisi sanoa, että viimeisen kuuteen vuoteen niin parasta joukkuekoripalloa, mitä Italialta on nähty. Että vaikka perustuu paljon yksilöiden tekemiseen, niin heillä on kuitenkin tasapaino siinä tekemisessä. Se on niin kuin siinä mielessä vähän erilaista kuin esimerkiksi Ruotsin pelaaminen eilen, joka myöskin perustuu yksilöiden vahvuuksiin. Ja Suomen nyt toiset EM-kisat peräkkäin ja tännekin oli faneillakin enemmän aikaa varautua matkaa ja se näkyy siinä, että faneja on täällä. Mitäs tämmöinen tapahtuma ja tämä määrä faneja tekee suomalaisen koripallokulttuuria ja koripallon yleensä? No kyllähän tämä on kaiken kaikkiaan niin kuin varmaan fantastisin paikka, missä voidaan alkulohkoa pelata, on tämä Koper ja tämä Porto Ros-alueena tässä näin, niin on upea. Joka aamu kun sä heräät, niin täällä on aurinko ja sä näet suomalaisia, jotka on niin kuin kannustaa täällä, kun kävelet rantakatuja ja muuta. Niin kyllähän tämä oli niin kuin lottovoitto päästä tänne. Ja niin kuin tietysti hallin tapahtumat sinänsä vielä, että askeleita pikkuhiljaa aina niin kuin kulttuuri tarvii ottaa jotain askeleita ja me on otettu nyt vaikka isoja askeleita eteenpäin ja nämä tapahtumat täällä kaksi päivää niin on ollut aivan fantastisia. Ja kaksi voittoa ja nälkä varmasti kasvaa syödessä ja seuraavat kolme peliä Suomi varmaan haluaa niistäkin voittoja lähteä taistelemaan. Niin, me lähestytään joka päivää aina niin kuin päivä kerrallaan ja seuraava peli on huomenna Italiaa vastaan ja voitto mielessä niin kuin kaikkiin peleihin, että ei niistä luovuta, niistä tavoitteista. Ja minkälaisia kommentteja niille noin 1000-1500 suomalaisille, jotka huomenna on Koperin haleissa Suomea kannattamassa? No meillä on pelillisesti kovin vastus nyt edessä puhtaalla pelillä oleva Italia, mutta että niin on kyllä faneillakin kovin vastus edessä. Halli täynnä ja onko ylivoima vähän Italian puolella niin kuin numeerisesti, mutta mä epäilen, että sitten taas hengellä ja materiaalilla, jos me puhutaan 1-1 pelaamisesta, meidän pitää voittaa meidän kamppailut. Mä luulen, että fanit hoitaa myös oman osuutensa tuolla katsomossa. Upea ilta tulossa.